Me vietetään täällä pään sisäistä Project Zeron parissa. Tänään ollaan saatu aika paljon aikaiseksi. Ja hyvät pääsiäiset kaikille tietenkin näin pitkä perjantaina. Ja nyt mun täytyy ottaa itse asiassa hyvä kuva. On vaan sillä niin kuin oot. No niin, eli Niko täällä pohtii ja pähkäilee. Sä kerros itse asiassa sama, mikä sä äsken sanoit. Se oli aika hyvä, se kolmio juttu. Niin, tämän tuento tehdään. Tää vähän heiluu tästä näin, ei se on vielä hitsattukaan muuta kuin hepeillä, mutta tehdään tästä kolomio. Pultataan samalla lailla lattia läpi ja sitten hitsataan täältä tukikolomio tähän. Tähän tulee tukikolomio. Se on vahvin silloin, niin se ottaa tästä lopunkin nitkun pois. Kyllä. Tää on jo täältä lujaa. Se ei paljon elää enää sieltä, mutta laitetaan lopukin vähän pois. Eli meille tulee deppakojis, niin sanotusti. Siitä tulee nyt, tää oli joku 25, 30 vai 20, 30 taitaa olla. Joo.
kultattava versio. Kokeillaan, mikä se hyöty on. Joo. Eli meillä on tuolla alkuperäisissä kiinnityksissä, niin koelauda yläreuna, alareuna on pulteen lattias kiinni. Nämä nyt on toistaiseksi vielä hepeillä kiinni, mutta tuohon tulee L-rauta ja tuolla on pultti alla, mihin saadaan kiinni. Saadaan koko koji irrotettavana. Eli nyt se on hitsattu tänään hepeille oikeastaan. Sieltä täältä vähän otettiin tuossa näytösluontoisesti pikkasen saumamatskua. Millain mä saan se kuvaa? No, kai se siitä jotain näkee. Kai siinä vähän näkyy jotain sähkölinnukakkaa. Niin. Eli se otetaan siitä irti ja hitsataan läpeensä niin sanotusti sitten ulkopuolella. Ja katsotaan vanerit ja sapluunat tuolta noin. Ja sitten tehdään vaneri. 20 millinen vaneri silleen, että se tulee tohon tuulilasin mustaa reunaa tonne alle. Suurin piirtein siinä on meidän namikohta, mihin me se halutaan. Ja ihan jepa. Se taitaa lisää rautaa siihen vielä. Niin. Katsotaan vielä, että jos saatais tonne keskelle joku pulttipaikka tehtyä vielä tonne. Saatais vielä pulta tuohon täältä kiinni. Mm-hmm. Ja sitten kun siinä on vaneri päällä, me tiedetään mihin ne menee, kun me pystytään sitten laittamaan jälkikäteen, tai siis niinku auto ulkopuolellakin, niin pystytään sitten vahvistamaan, koska tänne aluperin piti tulla 30 vai 40 millinen tähän päälle, niin nyt se meni vähän korkoon, niin me saadaan tänne sitten vanerit tuen tänne väliin, niin saa semmoisen pulpa. Tätä tehdään, niin hyvä pääsy on pulteille. Hyvä pääsy tonne, ja pohjan puolta tulee nuo pultit läpi tuolta noin. Niin, saa sitten otettu irti ja kasvatettua. Sitten vaan tiivistää sen vaan sit paneelin tuohon. Semmonen deppasetti, deppakojis. Kyllä se siitä pikkuhiljaa. Joo. Ei ollenkaan pahan näköinen. Pikkasen mietittiin jo ehkä ovipahviakin vähän kasvattaa ja katossakin on vielä tilaa tulla alaspäin. Että semmoista, ei täältä oikeastaan tämä enempää. Me pistetään pillit pussiin jo kohta liki puoli yö, niin alkaa piisaamaan. Ja kerro itse mielipiteesi, miltä näyttää ja niin poispäin. Onkohan meillä tässä vielä mitään muuta kuin Megaforce ja kotio? Megaforce ja syömä ja kotio. Niin, syömä. Ja huomenna, katsotaan jatketaanko huomenna lystiä. Joo. Mut siinä on nyt ainakin vähän pohjaa ja siihen saa rakennettu lisää ympärille, lisää rautaa saa alle, mutta se kuten määränsä enempää kannattaa laittaa, kun se tulee sit muuten se tulee 30 millisellä vaneerilla muuten. Että kun tässä ei kuitenkaan ole mikään 180 depoa puhuttiin. Niinpä. Semmoiseen testaa ja tiedä kokeiluun, niin se on luultavasti ihan riittävä tuo putken paksuus ja määrä sitten, kun sitä on tarpeeksi. Niin, ettei loppupeleissä ihan hirveen kallistoa koko koelauta tuokkaan, että satasen raudat ja seitsemän. Meillä on vielä tässä kuitenkin kankeen jäljellä siihen. Niin. Kankeen on jäljellä vielä, mulla on lisää. Siihen vielä rautaa saadaan lisää ympärille. Niin, ja sitten vaneri päälle, niin se on tosi helppo katsoa, kun millainen luku nousee. Että tosi helppo. Pari, kaksi, kolme päivää siihen menee. Seinäkin on vielä ihan seinäänkään tehty, kun pyöristykset ja vähän siloteltiin alakavasti sitä, kun se on niin kauheita pykäliä sun muuta sieltä. Otetaan niitä helppoja kymppejä sieltä ja porttia ei vielä sen enempää roklailla. Katsotaan, mikä toi hyöty on ja sitten vähän hierotaan porttia taas. Ja yksi pase pysyy vaan paikalla ja kokeillaan yöllä passolla mennä porskuttaa eteenpäin. Joo. Sitten toinen kasataan myöhemmin ja laitetaan paikalla. Sitten katsotaan kahden passon hyöty. Lähdetään kokeilemaan vähän, haetaan vähän ja katsellaan, ja mistä ne tulee ne depaat ja miten niitä löytyy ja mistä niitä katsellaan. Tehdään dokumentaatiota ja niin, saadaan testiä ja saadaan, tämä on niin kuin meillekin semmoinen dokumentaatio tämä video, että me pystytään katsoa kuinka paljon mikä vaikuttaa mihinkin ja niin poispäin. Puntu kuitenkin lähti jo Lapasesta viime vuonna, lähti tuo meidän hitsaamishomma, niin viihän sitä eteenpäin. Niin. Aina siltä, miltä tuntuu. Tänä vuonna tuntuu siltä, että nyt katsotaan lukua. Joo. Sieltä ja mistä ne tulee ja tehdään just sitä dokumentaatiota ja hierotaan ja haetaan. Ja ensi vuonna tilataan betoniauto pihaa. Niin, ja kattoo reikää työnnetään täyteen. Ei kai siinä näihin tunnelmiin. Tykkäsit, islaakkaisit, tykänne ja niin poispäin. Me mennään nukkumaan. Hei hei! Hei hei! Yeah.